Nyt puhutaan sitten vähän tämän sesongin eli kevään ja kesän muodista ja Fashion Unitista Johanna Soilu on tässä haastattelupisteessä. Miltä se tulee näyttämään nyt sitten tulevan kevään ja kesän katumuoti? Katumuoti on varmasti hyvin värikästä ja persoonallista ja jokainenhan laittaa sitä, mitä siltä tuntuu just sillä hetkellä. Että sanotaan, että semmoinen fiilispukeutuminen ja enemmän nousee persoonallisuus ja sen korostaminen ja itsensä vahvistaminen sitä kautta väreillä, muodoilla, kuoseilla, leikkauksilla. Mutta totta kai keväällä on pastillit, kaikki mahdollisimman keväiset, kevät herää henkiä, vihreyttä, erilaisia sävyjä, raitaa, ruutua ja pastillia tosiaan nyt tänä keväänä ja kesänä. Onko nähtävissä jotain uutta, mitä ei ole kenties ollut viime vuosina nähtävissä muodissa? Muotihan on vähän semmoinen asia, että se pyörii, aina tulee niitä vanhoja vaikutteita, mutta miltä näyttää noin kokonaisuudessaan, että onko siellä jotain tämmöisiä spesiaalijuttuja tulossa? No voisin ehkä nostaa tällaisen erilaisen, sanotaanko nimenomaan eläinkuosillisuuden, joka on niin kuin erinäköistä kuin aiemmin. Et nytkin niin esimerkiksi muotinäytöksessä nähdään tällaista ison eläimen kuvaa, jossa on sitten vielä erilaista raidotusta ja muuta. Et se on hyvin erikoista yhdistelmää ja graafisuutta ja varsinkin se erilaisuus, että yhdistellään aika erilaisia asioita. Tuleeko niin reväkkää muotia, että miten tämmöinen niin kuin harmaa suomalainen ylipäätään uskaltaa niihin heittäytyä? No uskoisin, että uskaltaa. Tämä nimittäin on nimenomaan nyt suomalaisuutta ja tätä meidän henkisyyttä nyt ehkä korostettu enemmän. Ja sanotaanko, että kaikki tämmöinen niin kuin tyylikkyys, niin sehän tosiaan lähtee itsestä, mutta se, että kuinka sä yhdistelet ja uskaltaa, se rohkeus ehkä. Kyllä mä luulen, rohkeutta löytyy suomalaista, kun sille päälle sattuu. Miten sitten noin, niin kuin aina puhutaan, kun puhutaan muodista, niin välillä nousee esille myöskin sana epämukavuus. Miltä sitten, jos ajatellaan ihan sitä pukeutujaa, että kuinka mukavia vaatteita meille nyt sitten keväällä ja kesällä on tulossa? No mukavuutta joo, mutta ainakin tuossa äsken näin nuorilla naisilla hyvin paljon täälläkin nahkahousua ja en tiedä onko se miten mukava, mutta ehkä se mukavuus tulee sitä kautta, että ne on istuvat, että saadaan se oman koon ja oman näköisen mukainen, että ehkä se on sitä epämukavuutta, jos ne ei ole istuvia, mutta erilaisia materiaaleja kuoseja ja farkku on nyt taas kun kevät niin mukavasti tullut näkyvin katukuvassa, kun siitä tosiaan oli puhe, niin varmaan katukuva muuttuu hyvin taas tämmöiseksi urbaanimmaksi. Minkälaista näin lopuksi muutama semmoinen perusvinkki, millä voisi sanoa, että onnistuu, koska se on aina varmasti, varsinkin naisilla naiset pohtivat paljon, että mitä sitä laittaa päälle, mulla ei taaskaan ole vaatekaapissa yhtään mitään. Mitkä on muutamat semmoiset perusvinkit, mitkä sinä näet, että olisi sellaisen niin kuin varman onnistumisen merkkejä? Varma onnistuminen, ylä- ja alaosat yhdistettynä oikein, housu istuva, hame istuva, mutta myös niin kuin ehdottomasti yläosa, että se kurvit esiin mahdollisimman myötäileviä, koska mitä vähemmän ne myötäilee, sitä isommaltahan me näytetään. Tuossa eilen kuulin samaa itseltäni, että hoi kun olet laihtunut, mulla on istuvat vaatteet. Eli ihan oikeastaan vinkki kakkosena se, että on hyvät istuvat yläosat, alaosat, blazeria, paitaa, neuletta, pukeutumispaitaa, mutta myös sitten tietysti ihan niitä mukavia neuleita. Kiitoksia Johanna Soilu Fashion Unitista ja oikein mukavaa kevättä. Kiitos samoin.